Oppitunti 1. Globaali tietoisuus. Se on asia, johon maailman tulisi kiireellisesti kääntää omatuntonsa. Olen täysin samaa mieltä. Angolassa joka 334. väestön jäsen kärsii vakavista haasteista. Kyllä. Tilastot ovat järkyttäviä. Monet ihmiset kohtaavat ongelmia, kuten köyhyyttä ja resurssien puutetta. On surullista ajatella, kuinka moni kohtaa tällaisia vastoinkäymisiä päivittäin. Juuri niin. Angolalaiset ansaitsevat paremman pääsyn peruspalveluihin, kuten koulutukseen ja terveydenhuoltoon. Ehdottomasti. Koulutus voi katkaista köyhyyden kierteen ja voimaannuttaa yksilöitä. Lisäksi se voi avata ovia tuleville sukupolville. Kyllä. Koulutukseen investoiminen on investoimista maan tulevaisuuteen. Mitä voimme tehdä lisätäksemme tietoisuutta näistä ongelmista? Tiedon jakaminen on avainasemassa. Voimme keskustella siitä sosiaalisessa mediassa tai järjestää tapahtumia. Hieno idea. Yhteisön osallistaminen voi synnyttää tukea ja toimintaa. Voisimme myös tehdä yhteistyötä Angolassa jo toimivien organisaatioiden kanssa. Kyllä. Yhteistyö heidän kanssaan voi tehostaa ponnistelujamme ja tavoittaa enemmän ihmisiä. On elintärkeää saada nämä äänet kuuluviin. Jokaisella on oltava mahdollisuus. Juuri niin. Voimme edistää keskusteluja siitä, miten Angolan kehityshankkeita voidaan tukea. Se on merkityksellinen lähestymistapa. Tietoisuus ja toiminta voivat saada aikaan pysyvän vaikutuksen. Yhdessä voimme innostaa muitakin liittymään mukaan. Oppitunti 2. Tuoreiden ainesosien metsästys. Onko saatavilla kypsiä tomaatteja? Käympä katsomassa tuota kojua. Niillä on yleensä erinomainen valikoima. Kuulostaa lupaavalta. Tuoreet tomaatit voivat todella tehdä annoksesta herkullisen. Kyllä. Ne lisäävät niin paljon makua. Toivottavasti heillä on hyviäkin. Etsin täydellistä tasapainoa makeuden ja happamuuden välillä. Juuri niin. Oikeat tomaatit voivat muuttaa yksinkertaisen salaatin joksikin ainutlaatuiseksi. Ehdottomasti. Tässä on paketti kypsiä tomaatteja, ja ne näyttävät ihanilta. Mahtavaa. Ne ovat kauniin punaisia. Aiotko tehdä kastiketta? Kyllä. Ajattelin tuoretta tomaattikastiketta pastalle. Se olisi ihanaa. Kuulostaa herkulliselta. Rakastan itse tehtyjä kastikkeita, ne maistuvat paljon paremmilta. Kiitos. Lisäksi on palkitsevaa tehdä jotain tyhjästä. Olen samaa mieltä. Vaivan näkö on vaivan arvoista, kun maistelee tuloksia. Miten sinä tykkäät valmistaa tomaattikastikkeesi? Tykkään lisätä valkosipulia, tuoretta basilikaa ja ripauksen chiliä antamaan tulisuutta. Tuo yhdistelmä kuulostaa ihanalta. Minun täytyy ehkä varastaa salaisuutesi. Ole hyvä. Ruoanlaitossa on kyse jakamisesta ja kokeilemisesta. Kokeilemisesta puheen ollen, kokkaatko mieluummin reseptien kanssa vai ilman? Pidän molemmista, mutta ruoanlaitto ilman reseptiä antaa enemmän luovuutta. Ymmärrän täysin. Joskus parhaat ateriat syntyvät improvisoinnista. Todellakin.
Napataanpa nämä tomaatit ja katsotaan, mitä muita tuoreita aineksia löydämme. Loistava idea. Tämä tori pursuaa illallismahdollisuuksia. Oppitunti 3. Urheiluvoittojen juhlinta. Luin Zatopekista. Hän voitti kilpailun kilpailtuaan ensin useissa lajeissa. Kyllä. Hän oli uskomaton. Hän ei ainoastaan menestynyt maratonissa, vaan voitti myös 5000 ja 10 000 metrin juoksut olympialaisissa vuosina 1960 ja 1964. Juuri niin. Todellinen urheilulegenda. Hänen päättäväisyytensä oli vertaansa vailla. On vaikuttavaa voittaa niin vaativissa lajeissa. Hän oli voimanpesä. Se todella osoittaa hänen monipuolisuutensa. Muistatko hänen kuuluisat harjoitusmenetelmänsä? Ehdottomasti. Hän uskoi kovaan harjoitteluun ja rajojensa ylittämiseen. Kyllä, hän jopa juoksi kuuluisasti lumessa ilman kenkiä. Se on uskomatonta omistautumista. Se on sitoutumista, ehdottomasti. Ihailen urheilijoita, jotka tekevät kaikkensa kirjaimellisesti. Hänen ikoninen voittonsa vuoden 1952 Helsingin olympialaisissa oli myös ratkaiseva hetki. Voi, ehdottomasti. Hänestä tuli ensimmäinen urheilija, joka voitti kultaa kaikissa 3 lajissa samoissa olympialaisissa. Jo se on valtava saavutus. Se asettaa korkean riman kaikille urheilijoille. Uskotko, että hänen ajattelutavallaan oli suuri rooli hänen menestyksessään? Epäilemättä. Hänen luja päättäväisyytensä ja kilpailuhenkisyys olivat avaintekijöitä. Älkäämme myöskään unohtako hänen urheiluhenkisyyttään. Hän motivoi myös muita juoksijoita. Kyllä. Hän osoitti, että toveruus on aivan yhtä tärkeää kuin kilpailu. Uskon, että hänen perintönsä inspiroi edelleen urheilijoita ympäri maailmaa. Todellakin. Tällaisten merkittävien saavutusten juhliminen pitää urheiluhengen elossa. Oppitunti 4. Brittiläisen imperiumin perintö. On mielenkiintoista pohtia, mitä se merkitsisi maailmalle, jos brittiläinen imperiumi ei selviäisi. Todellakin. Kaikesta siitä huolimatta, mitä brittiläinen imperiumi on kannattanut, ei olisi säilymistä. Juuri niin. Imperiumi vaikutti maailmanlaajuiseen kauppaan, kulttuuriin ja jopa kieleen. Niin teki. Meidän on kuitenkin otettava huomioon myös kolonisaation vaikutukset. Totta. Kolonisaatio toi mukanaan sekä edistystä että merkittäviä haasteita. Kyllä. Monet kulttuurit kärsivät, parempaan tai huonompaan suuntaan. Imperiumi jätti jälkeensä monimutkaisen perinnön. Jotkut ihailevat sitä, kun taas toiset näkevät sen aiheuttaman kärsimyksen. Juuri niin. Historia on harvoin mustavalkoista. Harmaan sävyjä on monia. Ottaen huomioon tämän, mitä mielestäsi meidän pitäisi oppia tästä perinnöstä? Sekä saavutusten että puutteiden tunnustaminen on tärkeää. Kyllä. Koulutuksella on keskeinen rooli menneisyytemme ymmärtämisessä. Ja se auttaa välttämään historian virheiden toistamisen. Todellakin. Laajentumisen ja kontrollin halun ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Se on muistutus kunnioittavan rinnakkaiselon ja yhteistyön tärkeydestä.
Ehdottomasti. Empatia on elintärkeää, kun tarkastelemme yhteistä historiaamme. Kyllä. Oppimalla menneisyydestä voimme työskennellä kohti osallistavampaa tulevaisuutta. Hyvin sanottu. Ehkä meidän pitäisi ehdottaa keskusteluryhmää historiallisista näkökulmista. Se on loistava idea. Sitouttava vuoropuhelu voi syventää ymmärrystä. Ideoidaan yhdessä aiheita ja kutsutaan muita mukaan. Oppitunti 5. Oopperan uusi tuleminen. Sain hiljattain tietää, että nuori mies meni Italiaan opiskelemaan oopperaa. Se on kiehtovaa. Italia on täydellinen paikka uppoutua oopperakulttuuriin. Ehdottomasti. Oopperasta on tullut erittäin muodikasta, etenkin nuoremman sukupolven keskuudessa. Todellakin. On inspiroivaa nähdä nuorten toteuttavan intohimojaan taiteen parissa. Uskotko, että sosiaalisella medialla on ollut osuutta tähän nousuun? Totta kai. Alustat, kuten Instagram ja TikTok, antavat oopperalaulajille mahdollisuuden esitellä kykyjään. Kyllä. Olen nähnyt otteita esityksistä, jotka ovat levinneet viraaliksi. Ne esittelevät oopperan uusille yleisöille. Lisäksi yhteistyö popartistien kanssa tekee oopperasta helpommin samaistuttavan nuoremmille faneille. Juuri niin. Genrejen yhdistäminen tekee siitä helpommin lähestyttävän ja jännittävämmän. Oletko koskaan ajatellut osallistuvasi oopperaesitykseen? Olen. Se tuntuu kokemukselta, joka yhdistää tarinankerronnan uskomattomaan musiikkiin. Todellakin. Oopperan välittämät tunteet ovat usein syvällisiä. Mitä suosittelisit ensimmäiseksi oopperaksi jollekin, joka on vasta aloittamassa tätä taidemuotoa? Suosittelisin teosta Lauantai Bohemme. Se on sekä kaunis että traaginen täydellinen johdanto. Kuulostaa upealta. Olen kuullut sen musiikin olevan upeaa. Niin todellakin. Lisäksi tarina vangitsee nuoruuden ja rakkauden ytimen. Oletan, että oopperan tutkimiseen ei liity pelkästään musiikkia, vaan myös häikäiseviä esityksiä. Ehdottomasti. Lavastus, puvustukset ja esiintyjien intohimo vievät sinut mukaansa heidän maailmaansa. No, olen innoissani päästessäni sukeltamaan oopperan maailmaan. Ehkä voisimme mennä yhdessä. Oppitunti 6. Tiimiviestinnän vahvistaminen. Uskon, että säännöllinen yhteydenpito tiimin kanssa on välttämätöntä menestyksen kannalta. Ehdottomasti. Pidän säännöllisesti videoneuvotteluja varmistaakseni, että kaikki ovat linjassa keskenään. Se on loistava strategia. Kuinka usein pidätte näitä konferensseja? Yleensä käy niissä kerran viikossa. Se pitää vauhdin yllä. Viikoittaiset kokoukset mahdollistavat reaaliaikaiset päivitykset. Oletko huomannut muutoksia niiden käyttöönoton jälkeen? Kyllä. Tiimin jäsenet tuntevat olonsa sitoutuneemmiksi ja tietoisemmiksi meneillään olevista projekteista. Se on fantastista. Läpinäkyvyys voi edistää yhteistyöhenkeä. Ehdottomasti. Kannustan myös kaikkia jakamaan ideoitaan näiden puheluiden aikana. Tiimin osallistaminen keskusteluihin voi herättää luovuutta. Juuri niin. Mielestäni yhteinen ideointi johtaa innovatiivisiin ratkaisuihin.
Mitä työkaluja käytät näiden videoneuvottelujen helpottamiseen? Käytämme luotettavaa alustaa, joka mahdollistaa näytön jakamisen ja tallentamisen myöhempää käyttöä varten. Erinomaista. Pääsy aiempiin kokouksiin voi olla arvokasta uusille tiimin jäsenille. Kyllä. Se auttaa heitä pääsemään nopeasti vauhtiin. Mitä muita strategioita käytät pitääksesi viestinnän avoimena? Olen perustanut chat-ryhmän nopeampia päivityksiä ja epävirallisia keskusteluja varten. Kuulostaa upealta. Se voi luoda ystävällisen ilmapiirin. Niinpä. Huumori usein piristää tunnelmaa kiireisinä aikoina. Rento ilmapiiri kannustaa avoimeen keskusteluun. Juuri niin. Sanon aina, että onnelliset tiimit ovat tuottavia tiimejä. Hyvin sanottu. Pyrkikäämme luomaan entistäkin kannustavamman tiimikulttuurin. Oppitunti 7. Loman suunnittelu. Matkaa suunnitellessani mietin, pitäisikö minun varata majoitus ensin. Kyllä, majoituksen varaaminen etukäteen on viisasta. Se varmistaa majoituksen ja antaa mielenrauhaa. Se on järkevää. En haluaisi saapuessani huomata, että kaikki on varattu. Juuri niin. Suositut kohteet voivat täyttyä nopeasti, etenkin sesonkiaikoina. Mitä tekijöitä otat huomioon majoitusta valitessasi? Yleensä tarkastelen sijaintia, palveluita ja muiden matkailijoiden arvosteluja. Ne ovat tärkeitä. Nähtävyyksien läheisyys voi säästää paljon matka-aikaa. Kyllä. Lisäksi ravintoloiden ja kauppojen läheisyys on kätevää. Ja mukavuudet, kuten aamiainen tai ilmainen wifi, voivat tehdä suuren eron. Ehdottomasti. Kyse on kokonaisvaltaisen kokemuksesi parantamisesta. Pidätkö hotelleista vai loma-asunnoista? Nautin molemmista. Hotellit tarjoavat palveluita, kun taas loma-asunnot luovat kodikkaan tunnelman. Hyvä pointti. Jokaisella on omat etunsa. Kumman valitsisit tälle matkalle? Kalistuisin tällä kertaa loma-asunnon puoleen. Se voi tuntua henkilökohtaisemmalta. Kuulostaa houkuttelevalta. Lisäksi sinulla saattaa olla keittiö aterioiden valmistukseen. Juuri niin. Paikallisten reseptien mukaan kokkaaminen on aina hauskaa. Oletko jo löytänyt paikan, joka herättää kiinnostuksesi? Minulla on mielessäni muutama. Jaan linkit kanssasi, jotta voimme vertailla. Hienoa. Rajataanpa vaihtoehtoja. Mitä nopeammin varaamme, sitä enemmän vaihtoehtoja meillä on. Oppitunti 8. Täydellisen itseesittelyn luominen. Uskon, että itsensä esittelyn pitäisi toimia hyvin. Se luo pohjan kaikelle vuorovaikutukselle. Ehdottomasti. Vahva esittely voi luoda positiivisen ensivaikutelman. Selvä. Mitkä elementit ovat mielestäsi olennaisia hyvässä itseesittelyssä? Mielestäni sen pitäisi alkaa nimelläsi ja ystävällisellä tervehdyksellä. Kyllä. Hymyllä voi olla valtava merkitys, eikö niin? Ehdottomasti. Sitten sinun kannattaa kertoa hieman taustastasi tai kiinnostuksen kohteistasi. Loistava idea.
Kuinka paljon yksityiskohtia meidän pitäisi sisällyttää? Juuri sen verran, että se herättää kuulijan mielenkiinnon, mutta ei kuitenkaan hukuta häntä liikaa. Joten ehkäpä hauska fakta itsestämme voisi toimia. Juuri niin. Hauskat faktat voivat tehdä sinusta mieleenpainuvan ja mukaansa tempaavan. Entä jos esittelemme tavoitteemme tässä työpajassa? Sekin on tärkeää. Se antaa kontekstia ja voi luoda yhteyksiä muihin. Olen samaa mieltä. Entä sitten, kun tavoitamme yleisömme? Miten meidän tulisi vuorovaikuttaa heidän kanssaan? Kysymysten esittäminen on loistava lähestymistapa. Se kannustaa vuorovaikutukseen heti alusta alkaen. Kyllä. Se saa kaikki tuntemaan itsensä osallisiksi, mikä on työpajaympäristön kannalta tärkeää. Ja voimme harjoitella esittelyjämme pienryhmissä ennen suurta esitystä. Täydellistä. Se auttaa meitä hiomaan toimitustamme. Odotan innolla kaikkien esittelyjä. Jokainen heistä heijastaa ainutlaatuista persoonallisuutta. Totta. Käyttäkäämme tästä työpajasta kaikki irti ja oppikaamme toisiltamme. Oppitunti 9. Tien löytäminen. Kyllä, se on vain 2 korttelin päässä tällä kadulla ja sitten käänny vasemmalle. Täydellistä. Olen niin nälkäinen. Olen kuullut, että ruoka siellä on mahtavaa. Niin todellakin. Heidän ruokalistallaan on laaja valikoima kansainvälisiä ruokia. Kuulostaa ihastuttavalta. Rakastan kokeilla uusia ruokia matkustaessani. Minä myös. Eri makujen tutkiminen voi olla jännittävä seikkailu. Seikkailuista puheen ollen, oletko koskaan eksynyt kaupungissa? Ai niin. Kerran vaeltelin yli tunnin etsien kahvilaa. Mitä tapahtui? Löysitkö sen lopulta? Niin teinkin. Se osoittautui aivan nurkan takana siitä, mistä lähdin. Kuinka hauskaa. Joskus parhaat löydöt tapahtuvat eksyessä. Juuri niin. Satuin törmäämään viehättävään kirjakauppaan kiertomatkani aikana. Kuulostaa kyllä mukavalta yllätykseltä. Kirjat ja kahvi sopivat niin hyvin yhteen. Ehdottomasti. Nautin pienten helmien löytämisestä tutkimusmatkalla. Toivotaan, että tämä ravintola on yksi niistä piilotetuista helmistä. Minulla on korkeat odotukset. Sillä on hyviä arvosteluja verkossa. Arvostelut ovat hyödyllisiä. Ne voivat opastaa sinut parhaiden paikkojen löytämiseen. Totta kai. Joskus luotan kuitenkin ystävän suosituksiin. Kyllä, henkilökohtaiset kokemukset voivat olla luotettavampia kuin anonyymit arvostelut. Juuri niin. Luotan heidän mielipiteisiinsä, etenkin ruuan suhteen. Ruuasta puheen ollen, toivottavasti he tarjoavat jälkiruokaa. Olen varma, että ne tekevät niin. En malta odottaa, että pääsen herkutelemaan jollain makealla. Oppitunti 10. Uusien yhteyksien luominen. Miten onnistuit saamaan uusia ystäviä muutettuasi tänne? Liityin kerhoihin ja osallistuin sosiaalisiin tapahtumiin. Se todella auttoi minua tapaamaan samanhenkisiä ihmisiä. Tuo on loistava strategia. Millaisiin kerhoihin liityyt? Aloitin lukupiirillä ja vaellusryhmällä. Molemmat olivat loistavia paikkoja uusien ystävien tapaamiseen.
Lukupiiri kuulostaa hauskalta. Mistä kirjasta keskustelitte ensin? Luimme jännityskirjan, ja keskustelut olivat vilkkaita. Jokaisella oli oma näkökulmansa. Kuinka hauskaa? Veikkaan, että se herätti mielenkiintoisia keskusteluja. Niin todellakin. Lisäksi jaoimme aina välipaloja, mikä on bonus. Välipalaa ja hyviä juttuja. Kuulostaa ihanteelliselta. Entä vaellusryhmä? Vaellusryhmä oli ihana ulkoiluun ja luonnosta nauttimiseen. Patikointi on loistava tapa luoda ystävyyttä. Oliko teillä ikimuistoisia patikointiretkiä? Ai niin. Kiipesimme haastavaa polkua, jolta avautuivat upeat näkymät. Kaikki kannustivat. Sen on täytynyt tuntua palkitsevalta. Juhlitteko kaikki onnistumistanne jälkeenpäin? Niin teimmekin. Meillä oli pieni piknik huipulla, mikä oli ihastuttavaa. Kuulostaa siltä, että olet löytänyt mahtavan yhteisön. Mitä neuvoja antaisit jollekulle, joka yrittää saada uusia ystäviä? Ole avoin ja helposti lähestyttävä. Osallistu tapahtumiin, jotka kiinnostavat sinua, äläkä pelkää aloittaa keskusteluja. Erinomaisia neuvoja. Ihmiset arvostavat usein ystävällistä lähestymistapaa. Ehdottomasti. Se voi johtaa pitkäaikaisiin ystävyyssuhteisiin, jos otat sen ensimmäisen askeleen. Minunkin pitäisi ehkä liittyä muutamaan seuraan. Oppitunti 11. Oikeuksien ymmärtäminen historiassa. On kiehtovaa oppia baronien oikeuksista keskiajalla. Ehdottomasti. Heidän kamppailullaan oli ratkaiseva rooli Englannin lain muokkaamisessa. Kyllä. On kuitenkin tärkeää muistaa, että nämä oikeudet eivät koskeneet vain baroneita, vaan myös tavallista kansaa. Juuri niin. Jaettujen oikeuksien ajatus tarjoaa laajemman näkökulman sosiaaliseen oikeudenmukaisuuteen. Monet noista baroneista taistelivat etuoikeuksista, jotka lopulta vaikuttaisivat koko yhteiskuntaan. Todellakin. Magna Cartan allekirjoittaminen on tästä vaikutuksesta erinomainen esimerkki. Kyllä. Se loi periaatteita, jotka lopulta ulottuisivat aateliston ulkopuolelle. Ja se loi pohjan yksilön oikeuksille, jopa tavallisten kansalaisten. Mielenkiintoista kyllä, Magna Carta vaati kuningasta kunnioittamaan kaikkien alamaistensa oikeuksia. Se on ratkaisevan tärkeää. Kyse ei ollut vain baronillisista etuoikeuksista, vaan oikeudenmukaisuudesta ja oikeudenmukaisuudesta. Monella tapaa tavalliset ihmiset alkoivat nähdä potentiaalia omien oikeuksiensa tunnustamiselle. Ehdottomasti. Heidän ruohonjuuritason ponnistelunsa johtivat ajan myötä merkittävään yhteiskunnalliseen muutokseen. Mietin, kuinka erilainen yhteiskunta olisi tänä päivänä ilman noita varhaisia ihmisoikeusliikkeitä. Meillä ei ehkä ole enää niitä demokraattisia periaatteita, joita vaalimme nyt. Juuri niin. Tämän historian ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan oikeuksiamme tänä päivänä. Kyllä. Se muistuttaa meitä siitä, että oikeuksien puolesta taistellaan jatkuvasti, jopa nykyyhteiskunnassa. Hyvin sanottu. Jatketaanpa tutkimista, miten nämä historialliset muutokset muovasivat modernia hallintoa. Oppitunti 12. Kestävän kehityksen omaksuminen. Olen huomannut, että vedenkulutuksemme on vähentynyt uusien käytäntöjen käyttöönoton jälkeen. Se on fantastista. Kuulostaa sekä meille että ympäristölle hyödylliseltä tilanteelta.
Ehdottomasti. Veden säästäminen ei ainoastaan vähennä laskuja, vaan auttaa myös säästämään arvokkaita luonnonvaroja. Entä vedenkulutuksen vähentäminen puutarhassa? Olen kuullut, että tippukastelu on erittäin tehokasta. Kyllä, tippukastelu minimoi jätteen määrän. Kasvit saavat vettä suoraan juuristaan. Kuulostaa ihanteelliselta. Oletko kokeillut tätä menetelmää puutarhassasi? Olen. Kasvit näyttävät paljon onnellisemmilta ja käytän paljon vähemmän vettä. Uskomatonta. Minunkin pitäisi harkita tuota omassa puutarhassani. Onko muita vinkkejä? Sadevesitynnyrien käyttö on toinen loistava vaihtoehto. Ne keräävät sadevettä kastelua varten. Loistavaa. Luonto tarjoaa meille ilmaista vettä, joten miksi emme hyödyntäisi sitä? Juuri niin. Lisäksi se vähentää hulevesien valuntaa, mikä hyödyttää ympäristöä. Pidän siitä, miten pienillä muutoksilla voi olla suuri vaikutus. Mitä muuta voisimme tehdä? Harkitse luudan käyttöä letkun sijaan ajovailien tai terassien puhdistamiseen. Tuo on nerokas idea. Se voi säästää paljon vettä. Ja hanojen tai letkujen vuotojen tarkistaminen aina voi myös tehdä eron. Nuo pienet ponnistelut kasautuvat. Kaikki on kiinni tietoisesta läsnäolosta. Juuri niin. Yhdessä voimme luoda kestävämpiä tapoja. Aloitetaanpa kampanja kannustaaksemme ystäviämme omaksumaan nämä käytännöt myös. Hieno idea. Yhdessä voimme inspiroida muita liittymään kestävän kehityksen liikkeeseen. Oppitunti 13. Muoti eteenpäin. Hei! Oletko nähnyt uudet muotitrendit? Kyllä olen. Muotimaailmassa tapahtuu nyt niin paljon jännittäviä asioita. Mikä on suosikkisi uusien trendien joukossa? Rakastan todella rohkeiden värien ja ylisuurten siluettien paluuta. Ne lisäävät hauskuutta mihin tahansa asuun. Kuulostaa houkuttelevalta. Olen huomannut, että monet suunnittelijat omaksuvat jälleen 90-luvun tyylit. Ehdottomasti. Se tuntuu nostalgiselta, mutta samalla raikkaalta. Luuletko kuitenkin, että nuo trendit pysyvät? Muoti on syklistä. Se, mikä menee pois muodista, palaa usein takaisin. Totta. Näin upeita printtejä katvalkilla. Kukkakuviot tuntuvat tekevän vahvaa paluuta. Kyllä. Kukkakuviot sopivat erinomaisesti kevääseen ja kesään. Ne piristävät mitä tahansa vaatekaappia. Kirkkaista puheen ollen, mitä mieltä olet neonväreistä? Neonvärit ovat ehdottomasti katseen vangitsijoita. Oikein käytettynä ne voivat kääntää päitä. Vaatii varmaan itsevarmuutta saada aikaan niin eloisia sävyjä. Juuri niin. Mutta hyvin stylattuina ne voivat olla upeita. Entä asusteet? Onko jotain, mitä haluaisit lisätä kokoelmaasi? Rakastan paksujen korujen paluuta. Rohkeat kappaleet voivat todella nostaa asua. Olen samaa mieltä. Katsauskaulakoru voi muuttaa tyyliä täysin. Muoti on loppujen lopuksi ennen kaikkea itsensä ilmaisua. Tuo on aivan totta. Se heijastaa persoonallisuutta ja mielialaa.
Pidetäänpä silmällä näitä trendejä ja ehkäpä kokeillaan itsekin. Rakastan sitä. Muoti voi olla hauska yhteinen seikkailu. Oppitunti 14. Nöyryyden merkitys. Oletko koskaan miettinyt ilmaisua syntynyt seimessä? Kyllä, se on aika syvällistä. Ajatus siitä, että lapsi on syntynyt paikassa, jossa pidetään hevosia, on nöyräksi tekevä. Ehdottomasti. Se symboloi yksinkertaisuutta ja nöyryyttä, erityisesti niin merkittävälle hahmolle. Se on mielenkiintoista, koska hänen vanhempansa eivät löytäneet kunnollista majataloa. Sen on täytynyt olla melko haastavaa. Se korostaa heidän matkansa pituutta ja kohtaamiaan olosuhteita. Todellakin. He olivat kaukana kotoa, ja silti he ottivat tämän erityisen tilaisuuden ilolla vastaan. Minusta on kiehtovaa, miten tämä tarina resonoi monien ihmisten kanssa. Kyllä. Se opettaa meille, että suuruus voi syntyä mitä odottamattomimmista paikoista. Juuri niin. Usein merkityksellisimmät hetket tapahtuvat yksinkertaisissa tilanteissa. Siitä puheen ollen, onko sinulla henkilökohtaisia kokemuksia siitä, kuinka suuria asioita on syntynyt vaatimattomista alkuvaiheista? Kyllä. Ystäväni perusti pienen ruokarekan, ja nyt siitä on tullut rakastettu paikallinen ravintola. Se on upea esimerkki. Se osoittaa, että intohimolla ja kovalla työllä kaikki on mahdollista. Ehdottomasti. Tällaiset tarinat herättävät toivoa ja sinnikkyyttä. Niin ne todellakin tekevät. Se muistuttaa meitä arvostamaan matkaa, olipa se kuinka vaatimaton tahansa. Ja se rohkaisee meitä tunnistamaan kauneuden omissa haasteissamme. Kyllä. Elämän tunnetuimmat henkilöt kohtasivat usein vaikeuksia ennen suuruuden saavuttamista. Hyvin sanottu. Muistakaamme, että yksinkertaisimmatkin alut voivat johtaa merkittäviin matkoihin. Oppitunti 15. Ruokailupäätökset. Loistava valinta. Mitä voisin tarjota sinulle juotavaksi? Otan lasillisen vettä, kiitos. Nesteytys on tärkeää. Ehdottomasti. Vesi on välttämätöntä. Saatan hankkia kivennäisvettä. Kivennäisvesi tuo mukavan silauksen mihin tahansa ateriaan, eikö niin? Kyllä. Se tuntuu vähän hienolta, vaikka se onkin vain vettä. Hienoudesta puheen ollen, oletko koskaan kokeillut hedelmävettä? En ole. Mitä makuja suosittelet? Kurkku ja minttu ovat virkistäviä. Sitruuna ja lime ovat myös ihania. Kuulostaapa upeelta. Pitäisiköhän kokeilla tehdä niitä kotona? Se on melko helppoa. Pilko vain hedelmiä ja lisää ne veteen. Täydellistä. Rakastan yksinkertaisia reseptejä, jotka parantavat arkiruokia. Juuri niin. Ai niin, ja voimme lisätä yrttejä herkullisen vivahteen saamiseksi. Loistava idea. Tuore basilika sopisi uskomattoman hyvin mansikoiden kanssa. Olen kiinnostunut. Meidän pitäisi kokeilla yhdessä ensi kerralla. Odotan sitä innolla. Vetemme ei tule koskaan enää olemaan tylsää. Todellakin. Nyt kun olemme aiheessa, millaisista ruokapareista pidät juomiesi kanssa?
Rakastan yhdistää kivennäisvettä kevyiden salaattien kanssa. Se täydentää niitä täydellisesti. Se on erinomainen yhdistelmä. Nautin yleensä vedestä suolaisten ruokien kanssa. Suolaiset ruuat sopivat täydellisesti yhteen. Tilataanpa herkullista ruokaa juomiemme kanssa. Oppitunti 16. Hotellin sisäänkirjautumisen navigointi. Kirjauduin juuri sisään. Tiedätkö, mitä asiakirjoja he vaativat? Kyllä, he yleensä kysyvät henkilöllisyystodistusta ja luottokorttia. Niin minäkin ajattelin. He pyysivät myös henkilöllisyystodistustani ja luottokorttiani. On aina hyvä pitää ne valmiina. Antoivatko he kaikki tarvittavat tiedot oleskelustasi? Niinpä niin. Sain kaikki tiedot, mukaan lukien aamiaisen aukioloajat ja wifi-yhteyden. Se on hyödyllistä. Voi olla hämmentävää, jos he eivät kommunikoi kaikkea selkeästi. Olen samaa mieltä. Selkeä viestintä tekee sisäänkirjautumisesta sujuvaa ja stressitöntä. Oletko aiemmin törmännyt outoihin pyyntöihin sisäänkirjautumisen aikana? Itse asiassa kyllä. Kerran he pyysivät allekirjoitusta hyvin koristeelliseen kirjaan. Tuntui kuin olisin allekirjoittanut kuninkaallisen määräyksen. Kuinka hauskaa. Sen on täytynyt olla melkoinen kokemus. Niinpä oli. En voinut olla nauramatta sille, kuinka muodolliselta se tuntui. Se muistuttaa minua siitä, että hotelleilla voi olla omat omituisuutensa. Todellakin. Joissakin paikoissa on ainutlaatuisia perinteitä, jotka tekevät kokemuksesta ikimuistoisen. Perinteistä puheen ollen, mietin, onko tässä hotellissa mitään hauskoja paikallisia tapoja. Olisi mielenkiintoista tietää. Ehkä voimme kysyä henkilökunnalta, kun meillä on mahdollisuus. Kyllä. Henkilökunnan kanssa vuorovaikutus voi antaa näkemyksiä paikallisesta kulttuurista. Lisäksi se auttaa luomaan yhteyden. Nautin aina juttelemisesta hotellin henkilökunnan kanssa. Minä myös. Se tekee vierailustamme henkilökohtaisemman. No, jätetäänkö laukkumme ja tutkitaanko palveluita? Oppitunti 17. Aamurituaalit. Olen alkanut juoda sitruunavettä joka aamu. Se on virkistävää ja auttaa minua heräämään. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Olen kuullut, että sitruunavedellä on lukuisia terveyshyötyjä. Kylläpä. Se tehostaa nesteytystä ja antaa hyvän annoksen C-vitamiinia. Kaipaisin aamupiristystä. Yleensä juon vain kahvia. Kahvi on mahtavaa, mutta sen sekoittaminen voi olla virkistävää. Kokeile vaikka sitruunavettä. Olet oikeassa. Kokeilen sitä huomenna aamulla. Mahtavaa. Purista vain puoli sitruunaa lämpimään veteen. Yksinkertaista ja tehokasta. Se vaikuttaa helpolta. Olen utelias näkemään, miltä se tuntuu. Saatat nauttia sen pirteästä mausta. Se voi kirkastaa aamujasi. Kaipaisin hieman piristystä rutiiniini. Mitä muita aamutapoja sinulla on? Tykkään myös meditoida muutaman minuutin ennen päivän aloittamista. Meditaatio. Kuulostaa rauhoittavalta. Auttaako se sinua keskittymään paremmin? Ehdottomasti. Se antaa positiivisen sävyn tulevalle päivälle.
Olen kokeillut meditointia aiemmin, mutta minulla on ollut vaikeuksia pysyä siinä mukana. Se vaatii harjoittelua. Aloita vain muutamalla minuutilla ja lisää aikaa vähitellen. Hyvä neuvo. Tunnetko olosi energisemmäksi meditoinnin jälkeen? Kyllä. Se kirkastaa mieleni ja parantaa yleistä mielialaani. Olen inspiroitunut. Taidanpa sisällyttää sekä sitruunaveden että meditaation aamurutiiniini. Loistava idea. Niiden yhdistäminen voi luoda tehokkaan alun päivällesi. Oppitunti 18. Kielitaidon parantaminen. Olen huomannut, että monet ihmiset lukevat englanniksi kirjoitettuja satukirjoja parantaakseen kielitaitoaan. Kyllä, se on loistava menetelmä. Satukirjat tekevät oppimisesta mukaansa tempaavaa ja nautinnollista. Ehdottomasti. Mitkä satukirjat ovat olleet erityisen hyödyllisiä? Luin hiljattain Pikkuprinssin. Kieli on yksinkertaista, mutta syvällistä. Se on klassikko. Arvostan sitä, miten arvokkaita elämänohjeita se opettaa. Ehdottomasti. On huomionarvoista, miten tarinat voivat välittää monimutkaisia ideoita helposti lähestyttävällä tavalla. Mitä mieltä olet englanninkielisten kasettien kuuntelusta? Kuunteleminen on aivan yhtä tärkeää. Se auttaa ääntämisessä ja ymmärtämisessä. Olen samaa mieltä. Joskus kielen sujuvuuden kuuleminen voi vahvistaa lukemaamme. Juuri niin. Kuuntelen usein äänikirjoja. Ne sopivat erinomaisesti monen asian tekemiseen samanaikaisesti. Tuo on nerokas lähestymistapa. Minkä genren äänikirjoja pidät eniten? Nautin dekkareista. Jännitys pitää minut keskittyneenä ja mukana. Mysteerit ovat kiehtovia. Kuuntelen usein historiallista fiktiota saadakseni annoksen kulttuuria. Kuulostaa valaisevalta. Historian oppiminen tarinoiden kautta on tehokas tekniikka. Niin on. Ja se lisää kontekstia sanastoon ja ilmaisuihin. Juuri niin. Mitä enemmän altistumme englannille, sitä sujuvammaksi se tulee. Mitä resursseja suosittelet aloittelijoille, jotka ovat tottuneet sekä lukemaan että kuuntelemaan englanniksi? Ehdotan aloittamista lastenkirjoista ja yksinkertaisista äänikirjoista, ne ovat usein helpompia ymmärtää. Loistavia neuvoja. Ne tarjoavat vankan perustan olematta kuitenkaan liian vaikeaselkoisia. Kannustakaamme muita tutkimaan sekä lukemista että kuuntelemista taitojensa parantamiseksi. Ehdottomasti. Yhdessä voimme tehdä kielten oppimisesta hauskan seikkailun.